Hadaway, What is Love? 17.23. Huomenna järjestetään Lahdessa cheerleading ja cheer-tanssin syyskilpailut. Täällä Lahdessa Lahti Energia Areenalla eli suurhallissa. LCS yhdessä Suomen Cheerleading Liiton kanssa on tämän tapahtuman takana ja tänä vuonna nimenä on Twin Towers Competition. Melkein 2000 esiintyjää ja tuhatkunta yleisöä sinne sopii ihmisiä tämän verran. Minulla on aiheesta tietoa ja kohta saamme tietoa lisää, kun mennään LCS:n omaan harjoituspaikkaan ennakoimaan vähän tätä hienoa viikonloppua. I'm poor, but I'm kind. I'm short, but I'm...